Tässä ei varmaan tarvi, kun puhutaan Etyjin parlamentaarisesta puheenjohtajasta, presidentistä, puhutaan Ilkka Kanervasta, joka on niin pitkän linjan asiantuntija näissä turvallisuuskysymyksissä kuin vaan voi olla, niin tässä ei oikeastaan varmaan mitään sen ihmeempiä. Jokainen tietää kyllä, mitä se on. Tämä olet ensimmäinen ihminen, jota olen koskaan äänestänyt eduskuntavaaleissa. Mäkin olen turkulainen taustaltani ja mä haluaisin sanoa kameralle, että aina kun mä oon Turusta, niin mä äänestän Ike. Äänessäänkin. Join the group. Kiva. Tervetuloa eduskuntaryhmän jäseneksi. Kiitoksia. Kiva.